Hola a todos, bienvenido al canal ATJ La Verdad No Contada. Es un potente documental que se llama Rechazo o Expulsado, Historias de las Sombras de la Atalaya. Y este documental es súper intenso porque están contando la historia sobre sus experiencias dentro de esta organización de los Testigos de Jehová y lo que han pasado. Este es un corto clip que lo saqué del documental mostrando las partes más importantes de este documental y se lo recomiendo a cualquiera que vea este documental porque aunque usted no conozca los testigos de Jehová, aquí pueden conocer la cara verdadera de esta organización y de lo que pasa a la gente cuando deciden salirse de esa organización. Son tres partes de este documental muy corticos de 10 minutos o algo así. Y aquí lo tengo las mejores partes de este documental. Y si tienen algún problema de encontrar este documental, házmelo saber, pon un comentario aquí y te mandaré cómo ver este documental. Bueno, miremos a ver el documental que tengo aquí. Sekä mun äiti että isä on molemmat erikseen puhelimessa sanonut silloin mun eron jälkeen, että heille olisi ollut parempi, että mä olisin tappanut itseni kuin se, että erosin Jehovan todistajista. Erottaminen ylipäänsäkin niin on ihan verrattavissa siihen, että ihmisen kaikki ystävät ja läheiset ihmiset laitettaisiin bussiin ja se bussi ajettaisiin jyrkänteeltä alas. Ei mulla ole nuorena tai lapsena koskaan mitään erityisiä harrastuksia ollut. Kyllä se aika paljon kului se aika siinä yhteisön toiminnoissa kokouksissa. Silloin mun nuoruudessa vielä oli tämä kirjantutkiskelukin, eli oli 3 kokousta viikossa ja sitten sen lisäksi kenttäpalvelusta ja vapaa-ajalla tapahtuvaa vartiotornin tutkimista ja raamatun lukemista. Kun mulla annettiin Jehovan todistajana joskus jotain tämmöisiä neuvoja niin kuin elämän kannalta, niin ne oli aina tällaisia, että joo, et ei mitään töitä, ei mitään opiskelua, että kato, lähdet vaan tälle teokraattiselle uralle, että tässä on niin vähän tätä järjestelmää jäljellä enää, että... Aika monesti sen viimeisen vuoden aikana harkitsin vakavasti tappavani itseni. Mutta on lapsesta asti peloteltu siihen, että kaikki maailmalliset, eli tämmöiset ihmiset, jotka ei kuulu Jehovan todistajiin, niin ovat ihan niin pahoja ihmisiä, että he ansaitsee sen kuoleman sitten Harmagedonissa. Ja ainoastaan Jehovan todistajat heidän mukaan pääsee sitten ikuiseen elämään paratiisissa. Eli olin itse aikoinaan 10 vuotta seurakunnan vanhimpana. Ja tuohon aikaan sisältyi se, että aika ajoin myöskin itse joutui niihin rooleihin, että oli mukana oikeuskomiteassa. Jehovan todistajien järjestössä on nimetty vanhimmisto, johon kuuluu tyypillisesti vähän seurakunnan koosta riippuen 5-7 kypsää ikää ehtinyttä miestä. Ja noista vanhimmista valitaan aina tarvittaessa, kun tulee tällainen oikeustapaus, niin nimetään oikeuskomitea. Ja noilla henkilöillä on vastuu ja valta tarvittaessa vaikka erottaa tuo henkilö seurakunnasta, mutta sitä kutsutaan rakkaudelliseksi auttamiseksi. Kaikista tavallisin syy varmasti, milloin komitea kokoontuu, on esiavillinen seksi. Se voi olla hyvinkin yksityiskohtaista, jossa voidaan kysellä, että koskettelitteko te toisianne, mistä kohti ja kuinka kauan tämä kesti. Sitten sinä iltana itse asiassa, kun sen kotona oli ilmoittanut, että en enää halua olla Jehovan todistaja, niin muun muassa pikkusiskon kanssa hyvästeltiin kahdestaan ihan tietäen, että tuskin pystytään olemaan enää sitten väleissä. Nyt 13 vuoteen en ole tosiaan nähnyt isääni tai sisaruksiani juuri ollenkaan. Muuta kuin ihan vilaukselta jossain kaupungilla. Kun mä erosin sieltä, niin mä laitoin viestiä mun pikkusiskolle, että
onko mä edelleen kutsuttu niin kuin valmistujaisiin. Niin mun pikkusisko laittoi, että en ole tervetullut, että nähdään kun palaan takaisin. Sisaruksia mulla on tosi kova ikävä. Varsinkin pikkusiskoa. Että sen kanssa me oltiin niinku, ihan kuin Paita ja Peppu. Rupeaa jo itkettää. Kyllä mä niinku toivon kovasti, että mä vielä törmään mun pikkusiskoa. Se on kuitenkin 19-vuotias, että mä toivon vielä tosi paljon, että se rupeisi miettimään asioita. Ihan onnellisen elämän edellytykset on jo nyt, että mitään paratiisia ei edes tarvita. Ja nykyään mulla on rakas vaimo ja oma pieni poika. Oma lapsi, kun se syntyi, niin siinä heräsi semmosia tunteita, mitä ei ole ikinä aikaisemmin kokenut. Ja ainakin nyt tuntuu siltä, että vaikka se omaakin lapsi tekisi ihan mitä tahansa aikuisena, niin ei sitä hylätä. Muchas gracias a todos por ver este video. Miremos a ver qué podemos encontrar para la próxima vez.